Moi! Mä oon Ama ja tässä mun vieressä Ima! Tervetuloa meidän kanavalle. Me ollaan siis Amia. Nyt ennen kuin unohdatte, niin tilatkaa kanavaa, laittakaa peukku päälle ja vielä kello, niin ette missaa. Joo. Tänään olisi ideana, että me pelataan DTItä. Robloxissa, eli Dress to Impressia. Nyt me kisataan, että kumpi voittaa enemmän toisen. Silleen, joo. Joo. Sori, kun ei ole tullut taas pitkään aikaan mitään. Niin pitkään aikaan. Joo. Mun työpiste on tässä, mä oon tälleen sivuttain. Joo. Ja Joo. te näette nytten Iman. Te näette kyllä tuolla sivusta Aman. Mut joo. Ama tulee varmaan mun kautta sitten. Joo. Joskus ehkä sanon tota ipeksi, koska se toinen ne piti tehdä. Joo. Koska tää menee. Miksi tämän pitää ladata? Tässä on jo. Joo, mä jäin mieleen semmoneksi. Se on hauska. Niin se alkaa ihan just Ama. Nyt Ama, mitä tapahtuu? What? Siis mulla on tuo tähdes. Oli äsken. Niin tähdes. Niin tähdet. Nöllä kaikkien nöllä. Sinne on niin paljon äsken rahaa, kun mä käytin ne. Collage Vaan Major. yhteen tanssiin. Okei. Tai siis yhteen vaan. Tai joku semmonen, onks... Mikä on Luke Mä en tiedä. Toi on Collage Major. No sama, meitä ei kiinnosta. Miten aiheena? Eiku niin! Tää on niinku joku oppiaine. Kommentia. Oat color. Get. Me juoksi So. Tästä thank you. Mut sen kyllä tilaa sen manakossa. Beautiful. Me annetaan ihan hyvin. Yhteen. Tai tähtiä siis. Mistä on näin sivussa? Miten niin? Se oli siis varmaan kaverin kanssa tulossa, mut sit se kaveri varmaan lähti pois. Ja sit se oli siinä silleen Mä annan sivussa. 2. Mitä mä unohdin? Aina pitää antaa yhteen. No sehän on jo siinä 1. Niin. Mä annan 2. En mä tiedä. 1. En tiedä. Tää on niin cute. Beautiful. Mulla ei tuu mitään mieleen, mitä välähtää. Se on mun 221081. Mitä se on? En mä tiedä, Mitä tää on toi joku laitetaan näin? ping. Gel. Jälkeen. So. Laittakaa kommentteihin, mitä videoita te haluaisitte nähdä. Että tää on pelottaa. Turri. Mutta tää on kyllä cute. Joo siis pistäkää kommentteihin, että mitä te haluatte, että me tehdään jo mitään videoita tai Mä silleen. annoin tälle 5. Laitan läpä. Nostahautaa. Eiku nostalautaa suuntaan. Ama. Miksi sä annoit sille 5? Se oli good. Mikä mä olin? Ei vaan, me ei ollut tässä. Sä olit. En ollut. Kato. Ei. Mitä? Ja se Lisää rahaa. oliko? Sain. Mullahan oli 300 tossa. Eiku niin on 400. Mitä vaan toista? Mä vaan hypin tänne. Pitäisikö testaa tota? Minä en halua. Mä en tykkää ikinä. Ei. Ui. 300 tähteä. Mulla on 300, mulla on 360.
Glamour. Glamour. Tässä on apuna. Mä ostin tän. Mennäänkö se tanssit tossa? Kiva toi Aman tanssi. Ja yli. Ei oo. Mä kuulen. Decades. Decades. Se on niinku vuosikymmen. Siis pitää olla tosi vanha aika. Tosi vanha aika. Tosi vanha. Multa ensin. Mulla on tää. Ota. Mä en tiedä, mitä mä keksin vaihteeksi. Mut niillähän on ollut semmosia juu. Siis mä en tiedä, että se täydellisen Esim. Mikä? Joo. Tuo on oikeesti. Siis mikä sun pitäisi nyt ostaa? Mä haluaisin ostaa sun kesän. Minkä kesämeko? Täällä on 4. En tiedä ylemmäs ja pitkä. Ihan sama. Joo, mä näin sen. Mutta on tääkin ihan. Mä en nyt yhtään tiedä minkälaisia. Onks niillä hameita? Ei kun niin joo. Niillä on semmosia mekkoja joo. Kyllä mä tiedän. Joo. Joo. Joo, läpällä tämmönen. En mä tiedä sopiks tää yhtään tähän. Niin. Tai tähän. Mut katsotaan. Voi. Ja mä pistän tämmöstä. Mä oon niinku tallennut täältä kuorista. Apua. Ei, kyllä toi on hyvä. Toi on tosi hyvä. Sitten noi, tommosella vähän mustaa. Tommosella kiva. Joo. Mä vaan, joo. Jahas, vai niin. Mä oon niinku. En mä tiedä. Mä en tiedä sitä. Mä puhun jostain kuorista. No sitten ei kannata sanoa mitään. Se on ehkä parempi. Never heard. Pitäisikö pistää tommoset hiukset? Niin. En mä tiedä. Ei. Hyvältä tuntuu. Mä voisin. Tänne. Joo. Joo, siis mulla on joku vamma. Oh my god. Ne on tosi hyvät. Toi otsatukka sais vaan vähän paksumpi. Joo, nyt näyttää hyvältä. Kiva, kun sulla näyttää. Vittu, mulla on joku kaula. En mä tiedä. Minä on varmaan joku vanhampi meikki. En mä tiedä. En mä tiedä. Toi on hyvä. No ei mullakaan. Minä on vähän noin, joo. Niillä on niin pitkiä kynsiä. Joo, niillä ei varmaan edes yhtään kynsiä edes.
sitten tiedä, minkälaiset kengät mä otan. Nyt taisinko tuommoista? Mä en ymmärrä niitä ihmisiä, että mä otan todella kengät, jolla on mieluinen. Ja laittaa joka sinne. No, I'm not. Mä laitan samat kengät. Ja sit laitan sitten älä. Rar. Meidän pitää hyvää vanhaa laukua. Vanhaa laukkua. Kiitti, kun sanoit. Ei vaan. Mä sain itse valmiiksi. Musta. Hei, mä ehtinyt. Ei oo niinku yhtään hieno. On täynnä kaikkea. Niin. What? What? Ai jaavan. Ja tää on Wait a second. Joo. mulla on 1900. Okei, täkään ei näytä. Mä tiedän. Mä tiedän. Toi on ehkä 2000 tai mun vaatetus. Joo. Näin jaa. Näytä vielä S siihen. Miksi? Siitä. Se 300. En mä jaksa. Se tarkoittaa niinku vuosi. Tai. S. Niin. Tää on itse asiassa aika hieno. Mä laitan 3. Tää on niin hieno. Tää kyllä näyttää tosi. Ehkä jotenkin. Mutta ei hieno. Tässä on minä. Mä en osaa sanoa mitään. Ehkä mä annan 3. Tai antanut mun kirjoittaa tota. Mä en saanut kirjoitettua. No kyllä tietää ehkä. Tai mä en tiedä. Mä en nyt osaa sanoa, onks toi. Okei, mä en ole nyt aina antanut hyvin pisteitä, paitsi sulle. Kattokaa. Mulla on porkkana. Se kuka häviää, niin saa syödä. Mitä tommoista oli? Tää on oikeesti leikki porkkana. Pyysin sen. Kato. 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 Kukkuu. Oh my god. Itse asiassa uoli. Silloin oli 18 sekuntia. Eikö tuolla ole varmaan niinku 80-luku? Luku. Kirjoitetaan. Second. S-llä. Oh, se oli 1, mä olin 2. Yes. Mä sanon tyy. En mä ehtinyt. Sä tietysti. Tyy. Oho. Mä et osaa. Mä voitin tän kerran. Pitää syödä toi. Molemmat voitit. Joo. Mä olin 2. Malista. Joo. Okei, tosta tulee molemmille pisteet. Päästään molemmat. Ei, koska sit tästä tulee liian. Älä tiputa kaikkea. Miksi se koskeet? Katsokaa, mulla on piskarssiinsa vasemman No, käden. molemmat pääsi voittoon. Eikö se ole palli? No kun tää on tämmönen niinku voittopalli. Millä muulla nimityksellä tätä voi sanoa? Mä en edes tiedä mikä toi on. Are you ready? Yes. No. Starting. No. Starting. Pool party. Lähtee mun lempihommaan. Eli niinku mikä se on? Uimapileet.
Oh, no mun homma, joo. Joo. Joo, joo. Just aivan. Mun pitää... Mietitään noin. Siis mä pistän... Oikeesti, tää häkki on niin kiva. Sä pistät nää. Sitten sä pistät tohon. Sitten sä otat täältä nää. Ja pistät tohon. Voilà. Mä tykkään niistä. Ja sit mä vaihan tota kasvoja. Vähän. Tommonen. Joo. Toi, joo. No niin. Ja jotkut släpärit. Siinä. Sopii mun outfittiin. Onko tässä? No on. Ton vieressä, kato. Ton. Kato. Tonne. Ama. Hei. Tänne. Et sä tiennyt. Ama. Mä en pistä noita tohon. Mä pistän ne tonne. Kato. Tiesitkö muuten tätä, että pystyy vaihtamaan? Tiesitkö? Pystyy vaihtamaan. Kato tälleen täältä. Painaa tota. Niin missä kohtaa ne on. Esim. Tuolla tai jossakin. Mä pistän tohon. Laita ne päähän. No en pistä. Kun sit mun meikki ei näy. Sit mä voisin ottaa ton kassin. Tää vähän huonossa on sanonut muuta. Näin. Täydellistä. Mä oon just melkein valmis. Tänä voisiko sanoa jo, että mä oon valmis. Joo. Sä vaan sanot ei. Mä sanon no, joo. Siinä toi sopii mun outfittiin. No siis. Mä en nyt oikein muuta tarvitse tähän. Joo, aivan. Jahas, vai niin? Joo. Niinpä näin. Niinpä nää. Tutilulla. Juu. No siis mä oon nyt valmis. Tässä on vielä enää 2 minuuttia. Mä en tiedä mitä mä teen. Mä en todellakaan rupea seisoo tässä paikoilla. Mä teen jotain. Oh my god. Ei vaan. En mä rupea leikkiin, mä katsotaan. Jos mä katon, että vaihtuu vai toi. Hei, sit mulla olisi 2 lasia. What the? Miksi? Mä ehkä voisin pistää noitten värit. Mun lemppari Iravi. Glamour, lonti glamour, tää pitää sopii mun outfittiin. Nyt on laseen. Tuo on ehkä hyvä. Toi. Toi. Joo, toi. Joo, se on hyvä. Let's go. Sitten joku kesähattu. Ei, en mene. Sitten mun hiukset ei näy. Joo. Mä annan tommonen. Oh my god. Pam. Mulla on tuolla tommonen tuossa mahassa. Kajaa sullakin. I be like, where? Oh my god. I be like, where? Hei kynnet. Saaks näihin kuvioiksi? Joo, saa.
Kiva. Rusetit. Ja sit noin. Ja. Mä hyppäsin jo. Oma äkkiä. Noin, hyvä. Let's go and go. Mulla on siis mun auringollista. Nyt katot tolleen. Mulla on selkä kimeä. Onko sultakin? Mulla on naksa. No hei, kiva. So. Tosi tylsää. Mulla on niin tälättää. Miten niitä on tylsää? Ei me sillä tälätetä noille. Kattokaa. Mun uudet kännykän kontit tässä on upea. No hei, kato mun. So. Miksi sä sanot so? En mä tiedä. Tää on tosi kesäinen. Tai silleen ei mä mainita kossi. Mana 3. No. No! Miksi? Mikä? Mikä? Lopetas nyt. Sanoin vaan, no. Anteeksi. Ja mä unohdin poseaa. Mä suokutin. Sori, Ama. Kai nyt kun tyyppi tekee tälleen koko ajan, niin kai se vie mun huomio. Voisin mä antaa sulle. No. Ei oo sit muu vika, jos sä et voita. Mankipanaana. Ilaiputana. Mankipanaana. Mä oon sitten muuten tuolla TikTokissa Ampeli 7 ja Instagramissa Ampeli. Wow! Sinne voi tulla ehkä tohon alas. Tai sitten ei. Ja mä oon siellä Instagramissa Ipeduupeli. Ja TikTokissa. Joo. Mitä? En mä oo TikTokissa Ipeduupeli. Mä oon TikTokissa, eikö se ollut Ippe? Mä voin tarkistaa. On. Ops. Ipsu taikka Ippe 245. Joo. Ei oo yhtään kesäinen. Häily mun silmistä. Mä voin näyttää. En mä ehkä näytä. Mulla on 30 seuraajaa. Kato mun. No, mikä sun nimi oli? Sä voit vaan mennä sinne tonne, ketkä seuraa sinua. Mä oon tuolla meidän tippumaan tässä. 77 seuraajaa mä lähdin. Meillä on saman verran pisteitä, mutta yksi. Miksi mä olin tippunut tosta? Hei, haloo. This my. Pitää kirjoittaa tohon. This is my. Nyt. Ihan sama, antaa olla. Mä lataan sen tässä. Tää on odotteluaikaa. For me every morning. Mä Teille nää opetat. Kato tää. Mä ostan tän. Miten sä ostat? Täällä ei pysty ostaa. Kato. Leg out. Tähän meet. Sitten täältä. Mä ostin tän. Mitä? Okei, tää viimeinen kierros näyttää, kumpi voittaa. Ja sitten se, kumpi voittaa, niin seuraavalla kierroksella, niin sen pitää tehdä se, joka häviää, niin huono. Mä katson, mitä täältä on. Eiku viimeisellä, onks tää meidän viimeinen? On. Julkis. Mä teen Adrianan lihan. Tää on meidän viimeinen, eiks me sit lopeteta? No, tää on niinku meidän viimeinen, joka se kun voittaa, niin se on voittaja. Ja sitten tulee vielä seuraava kierros ja siinä tulee silleen, että jompikumpi meistä
tekee niin huono kuin pystyy. Tai niin hassua. Niin. Niin. Okei. Eli mikä se oli? Julkis. Okei. No niin, kiva. Mä tiedän, ketä mä oon. Ihanaa rakkaan Adriana Ylinen. Ei kun nyt mä tiedän kuka on Adriana. Kuka? No se on se tyyppi. En mä muista. Supermalli. Niin. Mun idoli. No siis. Tähän mä teen. Nyt. Mä katsoin, en tiedä. Mikä julkiksen mä voisin tehdä? Ama. Mä ärsyttää, kun mulla ei ole lippiä. Mulla ei lippiä. Mäkin, mutta voiko saada buksia? Mut mulla ei oo, mä oon käyttänyt kaikki. Ama Sit kun- oikeesti vikana. Mitä mä Tee teen? Sabrina se, joka laulaa Idi, kun mulla niin. Joo, mä liitän ketään. Että siivedian joo. Tai please, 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 don't blow on Sitten kun my. tulee 100 tilaajaa, niin mä ostan vipin. Sori kun pitää tälleen huutaa, toi robottimuuri tuli tohon. Joo. Hauskaa. Käy. Joo, se lähtee kyllä kohta. Toivotaan. Toivotaan. Eikö sä kuulota kyllä? En mä tiedä. Kysy multa. Mä just. Se kuulostaa. En minä. Apua. Mikä mä teen? Ei vaan kyllä mä tiedän. Sabrina. No mä tiedän! Joo, ei tarvi enää laulaa. Kato. Sitten tonne alle. Se. Ympäri. Joo, kyllä sä tiedät kuka se on. Toivottavasti. Älkää kysykö mikä sit meillä on. Love you. Kiitos kaikille seuraajille. Miksi teit tommoseen? Miksi sä laitat tonne alle tommoseen, kun jos sä laita vaan pelkkä toi paita tossa ylhäällä. Eiku- Sitten laita joku hame. Ei. Anna mä teen. Sä et osaa. Ystävänä. Joo, siis toi robotti mä nyt törmästä. Niin. No niin. Chin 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 chin. Kerro mitä sä laitat. Te näette sitten vähän asutintoja. Kun mulla on niin ihania kerrotaan teille. Mä koitan. Siis, kertokaa kommenteissa minkälaisia videoita me tehdään. Et tell me. Tiedätte sitä kukaan tulee. Ota. Mitä sä katsot? Ota. Sabrina. Hei, te tiedätte tän tyypin. Tän. Siis. Mä koitan tehdä tota. Tota outfittiä. Kattokaa. Siis toi tossa. Tota. Laita noin pitkät housut tosta. Samalla. Juu. Toi ehkä riittää toi. Ama. Tai itse asiassa Kun sillä on tänne asti ne. Niin se on tuolla. Joo. Eli joo. Nämä täällä. tästä. Ja Noin. kolmannet. Nämä. Valkoiset. En tiedä. Noin. Ja sit toi vielä. Tonne. Painat, että niissä tulee valkoiset. Mistä? Tusta. Ja no. Kato, sisko-osa. Mitkä olisi kengät sinne? Tiedosaikaa rajoittamassa. Voi hitsi. Apua. Ama heille. Yes! Sillä oli korkokengät. Musta korkokengät. Siinä kuvat. Tai siinä.
Miten se kirjoitetaan? Sori, kun tää meni. Eli mikä? S? Joo. Tadriana. Onks se toi sä? On. Paljon sä annat? No 5. Malle. Adriana. Malle. Baby on your body. Make a see baby. Joo. Tää meni tapelu. Mut mun on parempi. Paljon sä annat mulle? 5. Miksi? Siksi, kun... Onko se mun poika? Et. Mä Mari antaa sulle yhden. Mä annan sulle. Mä olen Adriana. Eiku mikä mä olin? No mä oon Adriana. Mä olin Adriana. Jos siis sori, kun mä en oo katsottu mitä. Kuka tää on? Tätä mahtuu pahalta. Mikä? Tää huulikin. Se on suu. Okei, mä tulen kohta. Take it see, baby, I'm yours. My so. Take it see, baby, I'm yours. Joo, siis, joo. Joo. No siis, joo. Eiks mä näyttänyt teille, että mä teen ton tyypin tossa? Tämän. Mä teen siis ton tyypin. Ton. Jos siis ette nähnyt vielä. Eiks ne ollutkaan valkoiset housut sillä niin samalla laitettu tossa siinä kunnossa? Oh my god! Oikeesti jama. Mä olin 5. jama. Oikeastaan hienoa. Ei vaan en mä nyt osaa sanoa. No, sepä vaikka sitä. Mitä? Sä joudut tehdä seuraavalla kierroksella oma. Ja sit se loppuu siihen tää video. Joo. Jaa. Heti kun on tullut äänestykseen näkötään, kuka voittaa. Niin heti tulee katkos. No ei tuu. Mut siis, mä sanon, jos ootte niitä unohtanut painaa peukkua, niin painakaa sitä. Miksi sä vaan painat liiku ja sit tätä täällä? Siksi tosta minä en halua. Mä teen niin, kato. Tästä ja näin. I don't care. Mut me tehdään video, kun me vedetään lana juttu läpi. Ama, se on lauantaihin saakka. Enää. Sitten tää lähtee. Joo. Me tehdään huomenna. Meidän on pakko tehdä se huomenna sitten. Sä et tee yhtään teemaan liittyvää. Ja sun pitää laittaa afrohiukset. Mikä? Spring break. Mikä se on? Spring break. Break. Kevätloma. Voi! Sun pitää tehdä talvi. Ihan semmoiset toppalaatteet ja afrohiukset. Ja sitten ihoväri on ihan eri värinen. Musta. Ihan outoja värejä. Musta. Ei, ihan outoja värejä. Mä tiedän. Ai, hienoa. Mä otan täältä kaikki, mitä täältä löytyy. Joo. Ei. Sitten housut vaihdetaan. En mä tiedä. Joo. Sitten siitä joku väri. Noin. Noin.
Mustimakinen otettu, joo. Kuva. Sitten täältä joku... Oi. Niin on jo lähemmellä. Varastaja. Tätä sun kiustyyliä. No missä afrat? Eiku täällä. Missä? Siellä alemmas. Ihan alas. Sun pitää laittaa nää kasvot. Sun pitää laittaa nää. Ne pitää olla sitten keltaiset. Keltaiset. Noniin. Sitten tää naama. Tää. Apua. Tästä tulee vaan niin. Ja hauska. Onko se täällä meilläkin ihan alhaalla? Tossa. Apua. Tehdäänkö vielä musta ihan? Oo. Afron kaltaista. Toi on kaikista mustin, mitä täältä löytyy. Oikeesti. Joo se. Oh. Toi on niinku. No niin. Mitkä kengät? Okei. Nyt kunnon toppavaatteet. Tää vielä. Ja se tulee. Ja se tulee musta. Kuulostaa kaparusta. Ja. Suoraan saanut. Apua! Valmis soldaati. Tyypit vaan kattoo tässä ohikulkijana. Sellainen jam jam jam. Kato. Ton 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 ton. Ton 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 ton. Ton ton ton. Okei. Mä tanssin nyt. Ei! Wait. They don't love you, I love you, and I wait. And Apua. pystytäänkö me vielä vaihtaa ton väriin? Siis ton. Mun kasvoinen, että on musta. Joo, musta. Mitä sä teit? En mitään. Sama. Sama kuin ennen. Kaikki on vaan silleen, ui mä pisleen, toi matkii. Tämä täällä. Tämä täällä. Näin. Tai no ei nyt ihan, mut karva. Tai sit se ei vaan osaa lukea. Mulla on aika basic. Mut joo. Basic. Body. Älkää kysykö miksi mä huudan. Mä oon semmonen Semi. Tommy. Ei kännykkää. Etkö sä näe, että mä tehdään video? Voitko sä näe, että mä haen tätä taste? Haluatteko sitten kuulla se? Tätä mä hain. Sabrina, joo. Joo, se oli siinä. Okei. Enää on 16 sekuntia. 10. Mitä mä voin tässä olla 10, kun siinä on 5 rajaa? Sabrina. Toivon, että mä voitan. Mikä se on? Epe. Aamu. Siis mulla on saatu koira. Koira. Ja this is Nami. Nami. Joo, tää on This is Namu. This is Ja sä teet 28 pose. Ja sitä rämpää. Ja mä osaan enempää.
Mä painan tätä. Tää on 28% vielä pahempi. Mut siis katsotaan, että kumpi Viisi. voittaa. 5. Joo. Ja sitten loppuu tää video. Ja niin. Edelleen. Mä lasken tän videokin alas. Jos sä oot kattonut tänne, Mut pistä siis niin kommentoi, jos sä tiedät ton Sabrinan ja Adrenaliman, niin kommentoi siihen perään kakkaemoi, niin tiedetään, että oot kattonut tänne asti. Joo. Ja sit pistä myös kommentteihin, että mitä videoita me tehdään sitten jatkossa. Joo. Ja me ruvetaan tekemään nyt enemmän tänne videoita, koska se on vähän näiden vuosien aikana vähän unohtanut. Joo, tässä on kulunut monta vuotta. Me tehtiin kerta joku video. Mut joo. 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 Mut siis katsokaa. Aijaa. Mikä toi on? Siis mulla on tässä tässä on siis kello. Kello on noin 19.45. Juu, vaihtui just äsken. Täällä on lämmintä 27,3 astetta. Lei. Ja Miksi niin. mulla on vaan niinku katsottu? Ja 2024. Piu, piu. Ja tässä on valo. Siis. Näin. Ja sitten tässä on kivaa musiikkia. Ota. Sammutatte. Okei, se oli siinä. Ja ketkä on? Noniin. Mä oon ykkönen. Joo. Katsotaan mikälainen afro päällä mä oon. Mikä mä oon? Mä olin 6. Mä en oo vika. Mut siis tää video loppuu tähän.